Herra luutnantti, näkyykö kylässä ryssää? Kyllä siellä liikettä on havaittavissa, mutta raskasta kalustoa ei näy. Näyttää siltä, että vihollinen ei ole ehtinyt vielä kaivautua. Jalkaväkeä näyttää selvä noin joukkueen verran ja yksi rynnäkköpanssari vaan. No niin, eiköhän tämä riitä tältä erää. Otetaan PST-ryhmä kyytiin tuosta matkan varalta ja mennään joukkueen lähtöasemiin. Korporaali Honka, odottakaa tässä. Käyn tuossa sotilaspoliisin luona. Tämä selvä. Huomenta miehet. Oliko yöaikana mitään erikoista? Huomenta herra luutnantti. Hiljaista ollut. Hyvä homma. Hyökkäys alkaa kohta, joten pysykähän valppaana. Kyllä herra luutnantti. Korporaali Honka, pätkäs kyytiin. Hyppää sinä Honka rattiin, niin minä vaihdan muutaman sanan miehen tulevasta tehtävästä. Ootapas, että muutkin ehtii kyytiin. No niin, kaikki kyydissä. Korporaali, kääntykäs oikealle ja nastalauta. Selvä. Kersantti, siirtykää lähtöasemiin ja odottakaa hyökkäyskäskyä. Selvä homma, herra luutnantti. Honka, käännyppäs pois tieltä tuonne vasemmalle. Sinun ryhmäs odottaa tuolla kuusikon takana. Seis perkele, ei se vihollinen siellä ole. Takaisin sieltä.
8-9, ajoneuvosto nousee. Kaikki, siirtykää suuntaan 3-2-0-2-8-9, nouskaa ajoneuvoon Pekka. 8-9, valmis. 3-4-5, nouskaa ajoneuvoon Pekka. 2, nouskaa ajoneuvoon Pekka. 8, valmis. 9, odotan. 3, valmis. 4, odotan. Kaikki, menkää suuntaan puu, kello 11. Ei oo vissiin hyökkäys alkanut aika joku laakilaak. No, kyllä sen kohta pakko alkaa. Minusta vaan tuntuu, että moni meistä vielä kylmenee tähän. Ha. Kaikki. Minkin suunta on metsä. Kello 2. Turvat umpeen nyt, kohta ollaan lähtöasemissa. Me vallataan tuo Kukkulan piällä oleva kylä, siellä ei pitäisi olla kuin jalkaväkkiä ja kevyesti panssaroitua romua. No niin, tarkastakaahan kamaanne ja muista kepittää välikkuussa. Tämä ei sitten ole mitkään harjoitus, joten muistakohan nyt kaikki mitä on opetettu. Leikkuvissa on tarjaa, onko selvä? Kaikki. Ajoneuvosto nousee. 3, odotan. 4, valmis. 5, ootan. Avoriipi. Kaikki. Menkää suuntaan. Puu. Kello 1. 7, valmis. Kuuleeko kakkosryhmä? Ykkönen valmiina hyökkäyksen. 9, odotan. Aloitan hyökkäyksen pohjoisesta. Loppu. Kakkonen kuule. Asia selvä. Aloitamme etenemisen. Loppu. Sotilas kuoli.